Kun haluat tulostaa valokuvia kuvakioskistamme, valitse ensin kieli ja sitten valitse valokuvat. Ja tämän jälkeen valitse uudestaan valokuvat. Valitse haluamasi kuvakoko ja haluatko kuvat kiiltävänä vai mattana. Valitse kuvan lähde, mistä haluat siirtää kuvat. Esimerkiksi iPhoneista kuvat voit tuoda QR-koodin avulla osoittamalla puhelimesi kameralla ruudulla näkyvää QR-koodia. Klikkaa puhelimeesi ilmestyvää linkkiä ja näin pääset valitsemaan haluamasi kuvat suoraan puhelimesi kuvagalleriasta. Täppää haluamasi kuvat ja paina lisää painiketta, jolloin valitsemasi kuvat siirtyvät kuvakioskin näytölle. Pystyt vaihtoehtoisesti siirtämään kuviasi myös siirtokaapelilla. Tällöin kuvagalleriasi näkyy kioskin näytöllä ja pääset valikoimaan mieleisesi kuvat. Voit tulostaa kuviasi myös muistikortilta tai tikulta laittamalla sen lukijaan, jonka jälkeen kuvat näkyvät ruudulla. Kun kuvat ovat siirtyneet kuvakioskin ruudulle, pääset rajaamaan sekä muokkaamaan kuvia yksitellen. Kun olet tyytyväinen valintoihisi, paina näytöltä seuraava painiketta, niin näet yhteenvedon tilauksestasi. Lisää vielä oma nimesi ja puhelinnumerosi, poista mahdollinen laite tai piuha, ota kuitti laitteesta ja siirry myymälän kassalle maksua varten. Kuvasi siirtyvät valmistukseen viipymättä ja pian saat ihailla valmiita valokuviasi.